Leo Kinnusen nimi on varmasti jokaiselle autourheilun tuntijalle lämmittävä nimi, ja se kun lukee auton kyljessä, niin sillä on varmaan ihan erityinen merkitys, vai mitä, Tomi Tikanmäki? Joo, kyllähän se on. Tämä auto tosiaan niin on ollut Leo Kinnuselle Jyskälässä 1970, niin Saapitalli perustettiin silloin Suomeen, ja ensimmäinen kisa Saapitallissa, niin tosiaan niin Kinnunen ajoi tällä autolla. Ja onhan se hienoa ajaa tämmöisellä alkuperäisellä Gulfi-autolla, että näitä kun ei varmasti kovin paljon ole säilynyt maailmassa. Että. Totta kai mieleen tulee kysymys, että miten ihmeessä olet onnistunut tällaisen saamaan sitten omaan talliin? Nuorena kloppina niin rupesi nämä Saapit niin kuin kiinnostaa, ja näitä pikkuhiljaa rupesi siunautumaan, ja Petterssonin Rafuhan tässä on ollut isona apuna. Että Lampisen Simon auto muun muassa, niin jolta ostin, sanoi, että hän laittaa sen jokikseen SM:ään, ja siinä oli kaikki vielä se alkuperäinen tekniikka, kaikki ihan paikallaan, niin mä sit on onneksi on pelastettu, ja semmonen näissä on niinku se tarina. Että tämmönen 96 on tosiaan aika harvinainen peli jo nimenomaan tämmöisenä oikein ryhmäpelinä. Sillä kuitenkin osaavissa käsissä vielä kerkeisi varmaan täällä historiikkipuolella ihan mukavasti. Kyllä, ilman muuta, että kun tänne saisi vaan kunnon terveen tekniikan ja ranteet kuntoon, niin ei ole mikään ihme, että Ruotsin sarjaa mun hyvä kaveri Gunnar johtaa tällä hetkellä 96. Että siellä on niinku PD-aukot myös kesäkelillä helisemässä.